Miksi sä hait tähän ohjelmaan? No mä olin lukiossa tosi kiinnostunut matemaattisista ja luonnontieteellisistä aineista, niin sitten mä ajattelin, että täällä voisi sille vapaasti kokeilla erilaisia suuntauksia ja minkälaista täällä voisi olla, koska täällä mulle just kerrottiin, että on ilmastonmuutoksesta ja on sitten, kun on insinööriala, niin sitten on paljon just matematiikkaa ja muita tämmöisiä just sen suuntaisia aineita, niin sitten mä ajattelin, että tää voisi olla semmoinen mulle hyvä paikka. Mulla ei ole vielä valittuna tätä sivuainetta, niin millaisia sivuaineita teillä on ollut kandiopinnoissa? Mulla on ollut sivuaineena tuo yhdyskuntasuunnittelu, ja se on tosi hyvin täydentänyt tätä omaa osaamista, mitä on tullut niin kuin tässä oman pääaineen puolelta. Että on päässyt konkreettisesti sellaisiin erilaisiin projekteihin tuon kaupunkisuunnittelun parissa. Ja mun mielestä on ollut tosi kiva, että se on ollut vielä arkkitehtuurilaitoksen puolelta, niin se lähtökohta ja näkökulmat, niin kuin se aihepiiri, on pikkasen erilaiset, mitä meidän omassa korkeakoulussa. Mikäs sulla? Mä oon käynyt sivuaineena kemian tekniikasta sitten tommosen kuin biotuotteet. Ja se on tuonut sitten mulle tämmöisenä kemian ja biologian ystävänä sitä puolta enemmän. Ja täydentänyt tosi hyvin kyllä näitä ympäristöalan opintoja. Mihin teidän opinnot on painottunut? No mä oon lähtenyt tuonne ympäpuolelle, eli tähtään tuonne vesi- ja ympäristötekniikan maisteriin. Semmosia opintoja käynyt. Mitä Sip? Mä oon itse suuntautunut kaupunkisuunnitteluun tutkimukseen, ja mulla on sellainen pieni kiinteistötalouden painotus vielä siihen kylkeen. Semmosia juttuja. Mitä sä oot? Mä oon ite lähtenyt maankäytösuunnittelu- ja liikennetekniikka puolelle. Se kiinnostaa mua kaikista eniten. Siellä käydään näitä molempia teemoja ja ne molemmat kiinnostaa mua, niin se on ollut tosi hyvä sen takia. Mitä fiiliksiä ja ajatuksia sulla on tämän alan työelämästä? No meidän alallahan työnäkymät on superlaajat, että voit suuntautua vähän niin kuin oman mielenkiinnon kohteen mukaan sen sinne päin, mihin kiinnostaa. Että mä oon itse tehnyt vähän erikoisempia töitä, mä oon niin kuin suuntautunut opetuspuolelle enemmän, mutta ehkä tulevaisuudessa sitten jonkunlaisiin projektitöihin johonkin firmaan tai en vielä tiedä. Mitäs sulla? No mä haluaisin tulevaisuudessa työllistyä jonkinlaiseen maankäytön ohjaamiseen kestävämpään suuntaan, eli mä haluaisin päästä johonkin korkeamman tason maankäyttösuunnittelutehtäviin, jossa pystyisi sitten omilla päätöksillä ja ratkaisuilla ohjaamaan meidän yhteiskuntaa kestävämpään suuntaan. Mitäs Jesper? Mä oon itse asiassa tässä vuoden ajan jo ollut meidän oman alan töissä ja päässyt sen kautta näkemään tätä työelämää. Ja mä oon tykästynyt ihan sikapaljon omiin hommiin. Ja mä oon tehnyt erilaista projektinhallintaa, kaupallista konsultointia sellaisen osaston kuin hankehallinta parissa. Ja mä uskon, että tää on tosi sellainen suunta, että mitä mä haluan itse tehdä tulevaisuudessa. Että olla isompien ja pienempien kaupunkisuunnitteluprojektien parissa suunnitella ja vaikuttaa siihen, että millainen tämä meidän oma kaupunkiympäristö on tulevaisuudessa. Mikä sun mielestä on ollut kaikista mielenkiintoisinta sun opinnoissa? No meillä oli semmoinen kurssi kuin johdatus kestäviin yhdyskuntiin, ja siellä sitten oikeasti niin kuin pääsi syventymään siihen, että mitä tässä opintosuunnassa niin kuin käydään ja miten laaja-alaisesti niin kuin esim. Ilmastoon ja luontoon pystyy vaikuttamaan erilaisilla rakennuksilla ja tämmöisillä rakennusprojekteilla. Niin mun mielestä se oli tosi mielenkiintoista päästä niin kuin oikeasti kuulemaan siitä omasta alasta lisää. Mulla on ehkä kaksi semmoista asiaa. Mun niin kuin ehkä yksi asia, mistä mä oon tosi paljon tykännyt, että meillä on ollut tosi hyviä luentoja erinäköisistä aiheista, oli se sitten ilmastonmuutos tai justiinsa kestävän ympäristön rakentaminen ja niin edelleen. Ja toinen asia, mä tykkään tosi paljon, meillä on ollut pari semmoista projektikurssia, jossa on päässyt oikeasti niin kuin itse suunnittelemaan niin kuin jotain aluetta, että okei, miten tätä aluetta tulisi kehittää, mitkä on hyviä ratkaisuja tämän alueen ongelmiin, niin mun mielestä se on niin kuin ollut super mielenkiintoista. Minkälaiselle lukiolaiselle sä suosittelisit tätä pääainetta? Mä suosittelisin tätä pääainetta lukiolaiselle, joka haluaa olla vaikuttamassa siihen, että millainen meidän tulevaisuuden kaupunkiympäristö on ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Oli siis maankäytösuunnittelu, liikennetekniikkaa tai sitten ympäristötekniikkaa tarkemmin. Ja entä sä? No mä suosittelisin tätä sellaiselle lukiolaiselle, jota kiinnostaa just luonnontieteet jonkin verran, kiinnostaa tekniikka jonkin verran ja jos kiinnostaa myös vaikka yhteiskunnalliset asiat, niin mun mielestä tämä tuo tosi hyvin näitä kaikkia yhteen. Että jos vaikka esimerkiksi joku politiikkakin kiinnostaa, niin sitten tavallaan siitäkin on hyötyä. No, mä suosittelisin tätä yleisesti, jos ei vaikka edes tiedä, että mihin itse haluaa, mutta kiinnostaa, että matemaattiset aineet, kiinnostaa luonnontieteet, ja sitten voisi vaikka kiinnostaa joku uuden alan niin kuin ohjelmoinnin oppiminen. No mä suosittelisin semmoiselle lukiolaiselle yleisesti teekkarialoja, ketä kiinnostaa sen lisäksi, että oppii, että miten asiat toimii, niin myös sitä, että miten niitä voi hyödyntää niitä tietoja ja taitoja sitten oikeassa elämässä ja konkreettisissa niin kuin asioissa.